Terve, mä olen Lupu. Jostain syystä nämä tyyppelet täällä meidän toimistolla tykkää kauheasti siitä, että mä rupean räntään asioista. Ja joku on ehkä huomannut, että mä joskus vähän räntään mun videoissakin. Niin nyt nämä mölöpäät kirjoitti mulle listan 12 syytä, miksi Mac on parempi kuin PC. Tää ei pohjaudu mihinkään faktoihin tää mun räntti. Ensinnäkin, mitä tietokoneella pitää tehdä? Siis töitä, tekstin käsittelyä. Joo, voit tehdä molempia Macilläkin. Tehot, come the fuck on. Herran jumala, sillä rahalla millä sä ostat Macin, niin sä saat vittu triplasti paremman PC. Kuka määrittelee, mitä tietokoneella voi tehdä? Kysympähän vaan. Vittu! Ihan oikeesti! Montaks virusta olette löytänyt teidän Linuxeistanne? Windowsi, onhan siinä nyt jumalauta, mutta ei haittaohjelmia Mäkkärille. Ei vissi, en kyllä välttämättä nimetä osaa yhtäkään, koska mä en yksinkertaisesti vaan käytä Mäkkäriä sitä varten, että se on ylihinnoiteltu paska. Ei viruksia! Ihan yhtä lailla, jos sä meet tuolla sun Mäkkärilläs tosta noin käymään vittu verkkopankissa tai jossain muualla vastaavassa, ihan vittu yhtä lailla sua siellä voidaan kytätä. Vaikka sulla olisi kuinka vitu hieno ja uusi se vitu MacBook Air, josta on unohdettu satana USB-portit. Kyllä sinne haittaohjelmia tulee. Sitä paitsi virus ihan vaan pelkästään sanana on suoraan vitu jostain 80-luvulta. Ei sitä ole kukaan edes käyttänyt pitkään aikaa. Hetkinen, käydään tästä aikaa taaksepäin puoli tuntia. Täällä on sillä väliin vittu mennyt yksi mäkkäri paskaksi, toisen kovalevyn vaihtaminen maksaa 300. Siksi, että siellä on joku vittu lämpösensori kuulemma vuoden 2012 jälkeen tehdyissä malleissa. Voi nyt vitulla päähä! Sillä samalla ajalla mä tässä itse asiassa vittun käytännössä kaksi vitun kertaa revin kovalevy helvettiin laitoin takaisin. Ja toimii ihan täydellisesti, ei muuta kuin tarvinnut laittaa kuin tietokone päälle. PC, ja se toimii. Miksi vittu Mäkkärin helvetin kovalevyn vaihtaminen maksaa 300 euroa? Sitä paitsi se on... Ei oo mitään muuta kuin vittu rahastusta! Mitä saatanan edelläkävijää on siinä, että siinä sun vitun paskakasassas ei oo USB-portteja! Ja sitten ne pitää ostaa lisälaitteena. Mitä vitun edelläkävijää siinä on? Se on saatana sama asia kuin se, että mä otan tosta meikäläisen puhelimen ja on silleen, hei tää on muuten ihan helmi puhelin, mutta tässä ei oo näyttöä! Se on lisälaite! Saatana! Sitä paitsi, joka vitun ai... Kysytäänkö tuolta meidän editorilta? Ei ole! Se, että sulla on yksi vitun muottiin ängetty paskaohjelma, et voi muokata millään tavalla, et voi tehdä minkäännäköisiä päätöksiä sen sun ohjelman suhteen, hajoo vittu siihen. Sano yksi vitun ohjelma, mikä on parempi Mäkkärillä. Musiikkiohjelmat. Pääset ihan täsmälleen samaan PC:llä, todennäköisesti halvemmalla. Videoeditointiohjelmat. Pääset ihan saatana samaan asiaan PC:llä, todennäköisesti halvemmalla. Kuvanmuokkausohjelmat. Pääset PC:llä ihan vitun täsmälleen lopputulokseen todennäköisesti halvemmalla. Kaikki vitun mahdollinen on todennäköisesti halvempaa ja ihan vähintään yhtä hyvää kuin Mäkkärillä. Ihan siis pelkästään vittu senkin takia. Vittu. Tää nyt on ihan saatana sama asia kuin toi mun äskeinen ränttini. Se, että sä maksat siitä sun valmiiksi räätälöidystä paskaohjelmasta, joka ei ole millään tavalla mihinkään suuntaan muokattavissa, niin sä maksat siitä nelinkertaisen hinnan. Joo, toki, vitun ammattimaista. Paitsi että, mitäs jos mä haluan tähän jonkun ominaisuuden? No vittu ei oo. PC:llä, kyllä. Sä voit vaan hommata sen vitun ominaisuuden. Tehä sen saatana itse, jos ei muuta. Et paljon Mäkkärillä, koska meillä on tää meidän ihan oma juttu. Latureita myöten, vittu. Intuitiivisempi! Minkälainen vitun kimittävä hipsteri? Kimittävä hipsteri! Mäkkäri homo sun täytyy olla, että sä ylipäätään vittu käytät sanaa intuitiivinen! Helvet!
Fucking right. Koska sehän on tehty saatana ihan eri osista. Kyllä. Koska sulla on paremmat materiaalit ja sulla on kaikki... Hetkinen. Ne olikin muuten mäkkäreitä, joita täällä taas tänään vittu mietittiin, että miksei nää paskat toimi. Koska sä oot tallentanut vittu jonkun asian vittu väärällä ohjelmalla samaan formaattiin. Nyyhky. Mutta ihan saatana sama asia. Lyöt vittu kovalevyn mäkkäriin ja se kestää siellä saatana aivan vitun päivälleen yhtä paljon kuin jossain PC-koneessakin. Mikä helvetti siinä on, että kestää pidempää? Voi nyt juma vitun päivä. Noiden päivittäminenkin on saatana sellainen työmaa, ettei mitään vitu järkeä. Sekin todennäköisesti maksaa, koska sulta puuttuu siitä joku saatana lisähärveli, jolla se pitää päivittää. Kyllä noi vitun PC:t kestää ihan yhtä kauan, paitsi jos ei toi meidän paska tuottaja potkis niitä tuo vitu... Kyllä! Vittu ihan absoluuttinen tosiasia, että heti ensimmäisenä ryntäisin tosta pelaamaan mäkkärillä, jollei jumalauta! Voisin väittää, että mieluummin tosta noin itse kasaan PC:n tai ostan valmiina semmosen ihan oikeesti tehokkaan rohjo. Ja rupeen pelaamaan sillä mäkkärillä! Puoliakaan vitun peleistä ei ole suunniteltu mäkkärille, saati sitten, että ne toimis siinä. Joo, voithan sä sillä pelata, Miina Haravaa, tai jotain muuta vastaavaa, Miina... Mitäköhän vittua nyt taas? Näyttäkää mulle se vitun kehari, kimittävä hipsteri, joka on ihan oikeesti tänkin saatanan tutkimuksen rahoittanut. Se, että jotkut saatanan nulikat haluaa ihan välttämättä iPhonein, ei tarkoita kyllä vittu saatana sekunnin vertaa sitä, että ne pärjäis elämässä paremmin. Ihan vitun oikeesti. Voihan nyt perse, come the fuck on! Mitä? Miten se liittyy jumalauta yhtään mihinkään? Onks tää joku vitu jenkkitutkimus siellä, kun nyt vaan sattuu olemaan vittu 90% jengistä vittu iPhone taskussa, koska ne vitun pällit ei osaa käyttää Androidia tai muita vastaavia. Ah, vittu joku Windowsi. Jenkeissä nyt saatana sellaista voi olla vittu... Vittu!